Kumppareista sitten on V-finaali etuveto kardaaniluokassa. A-finaali kuuppareilla autossa, mutta katsotaan miten tää lähtee liikkeelle ja kyllä pitää. Saa mennä vähän vauhdikkaamminkin tuohon rauta-aikaan, niin ei minkäännäköistä ongelmaa. Ja sitten tulee mustavalkoinen varoittava lippu, kaista vaihto numero 5. Eikö nyt jo? Joo. Sijoituserän kakkospaikka, ei niin ole, se on edelleenkin, että sijoituserän kakkoseen menee kolmat. Sitten siellä Antti Hamo Riiää ja Yrjölä. Kari nousee takaisin nelospaikalle, eli sijoituserän... Oikeastaan Niemen Antti kärkee kakkospaikalle Muovilamiin edessä Salo Oiri, Koskimäki Reisi ja nostaako siellä sitten Kurjoanna. Ai, ja sitten kärkikuljettaja amauttaa sinne penkalle näin Salomäki siellä sitten ottaa timantti. Autoliitto Härmä. Tilannetta. 2 peräillä, 3 peräillä. Jälkeen sieltä oli tumma auto. Ei paljon enemmän pysty sanoa. Paikalla tällä hetkellä. Nyt lähtee sitä numeroinen. Katsotaan 3, 4. Nyt tuli reikä. Ja ui! Penkka ja pyörä. Honkakangas on pisemmällä. Mutta 131 numeroinen Mikko Juvakoski liikkuu. Ja noin meni. Mut sit tuleeko tää nyt on erikoistilanne. Joo, ja sieltä ottaa Max Lehtinen 3. Kutonen ja B-finaalista noussut Eero Lautala Lappajärven. Ei saa tupla mustaa lippua tästä lähdöstä, niin kartaanisarjan tai EVK-sarjan on hyvin epävirallista. Mä oon aika huono matematiikkaa aina laskee. Se on se nopea laskusteisi. Tai 7 ja 7 muun tippu siinä B-finaalissa. Niin just. Eli Matikainen kärjessä. Kakkospaikalla. Aurila. Ei, kun siellä on... Siis toihan on jo noussut pois. Matikainen 2, Laurila 3, Vestilä 4, Mustonen 5 ja kuuentena Suomelan Kari on joutunut jättää jo. Vähän ajurako Eela menee viikkoon. Kyllä sieltä taas Kemmomäen Toni ihan eri linjalla taittu tonne Ekaloskan jyrkkelevään ja sieltä ne reikä aukesi ja siellähän se molemmillaan oli tää ykkönen. Nyt jommalla kummalla ei tule enää ykköstä. Ja viimeiselle kierrokselle lähdetään Kemmomäen
aika paljon Ketomäki-kierroksella tehty jo eroa, että siinä on 70 metriä ja 20 eroa. Hienosti se kyllä vielä etumetusta, ei voi muuta sanoa. Kyllä. Astua nostaisi ajaa niidenkin, hevossa. Eli Ketomäki tulee kohti ruutulippua. Ja päivän EVK-luokan voittoon ajaa Toni Ketomäki kakkospaikalle ja Kartaarisan EVK-sarjan voittaja. Matikainen kolmas Aurila, neljäs maalissa Penttilä, viides Puttosen Sami. Ja oisko peräti jäänyt sitten vielä? Tuolla vielä näkyy Vektorakin tuleva. Toimihenkilö toimipisteellä 14.20, kilpailujaksot jatkuu 14.25, eli 24 minuutin takia. Pidetään mekin pieni tauko. Kyllä pidetään, kun otetaan vielä tuo 41 Kari Suomalaisille ruutulipulle, niin päivän ekat lähdöt on. Se oli naisten A-finaali. Tosiaankin liikkeelle näin ja sieltä onpa nyt Yrjälässä todella mahtavassa kunnossa heidän otetaan ykkös-kakkospaikat ja Selikalla näyttää sitten Leppäkangas hakevan kolmospaikkaa ja siinä onnistuu Näpkiin neljäntenä ja sitten on Korsela Essikinen oli seuraavana kyllä. Ja vielä muuten vilikkuu sitten pallo, kenenkä se on sitten jää, onko se tuo avassa. Kyllä 5-8. Alimari Rintamaa, joka auto jää tuonne. Siinä siellä kolmas pisteellä tuo avakoon. Ja täältä tulee sitten Lahden Päin ja siellä sitten tuo rintamaa jää rintamalle. Näin lahtelaisvärit edelleen, kun mennään tokalle kierrokselle. Mia Yrjälä kädessä, Anna Yrjälä kakkosena. Edelleen tuossa ja Sarja Näskinen joita on paikalla. Niin tällainen mennään eteenpäin. Tai kun se tietysti tuo selkäkuljettaja siellä on Yrjälä ja sitten Leppäkangas Näpkiin. Korpelaa ja näin päin pois tuolta järjestystä, kun täältä tulee jo Mia Yrjölä. Toka kierros täytyy lähteä viimeiselle kierrokselle näin ja Yrjölä kakkospaikalla ja kolmantena ja sitten 23 Korpela loppuun eikä Näpkiin on jäänyt. Onko Näpkinen autossa tuolla pikkuhiljaa liikkuu, kun kärki on menossa. Taitaa jäädä tuonne ohjelman pohjalle. Sinne se jäi. Mia Yrjälä kyllä liikkuu. Mia Yrjälä kärjessä, Anna Yrjälä kakkosena, Leppäkangas kolmantena. Ja sitten Korpela neljäntenä. Ja Näpkinhän tulee sijoittua sitten viidenneksi ja Rintamaa kuudenneksi tässä naisten A-finaalissa. Näin tulee Mia Yrjölä kohti ruutulippua voittajalla. Näin Mia Yrjölä ykkönen. Anna Yrjölä tulee kolmella pyörää kurviin. Ottaa kakkospaikan lahtelaiselle kakkoisvoitto. 23 Kiskokin Korpela kolmosikkäisen Selikas. Eli lähtö rupeaa olemaan valmis. Ultarinen Isotuisku, Räikkönen, Mäkynen, Antiaho, Pohjantähti. Härmä, Pohjankyö, Arjala, Koski, Pohjankyö, Karstula ja Lauma. Niin lähtee nousee jopa mahdollisesti kakkos. Ei nousu. Tuolla vähän ohjelmaa tuolla. Hetkellinen kakkospuolella tuolla jälkeen. Vähän loppu vastuulla ei kakkospuolella. Jyrkkelevästä kohdasta ja
Kyllä sieltä Lahden värit tulee, eli tämän päivän nuorten voitto menee Lahteen, Joona Pohjanmäelle. Antti Aho, Viisus Mäkinen. Aavina oli 6. Sijoituksessa 6. Ja minä Ykkönen, Anjalankoskelaiskuljettaja.